prepare for your examination. Moi! Mä olen tohtori Miguel ja tervetuloa Surgeon Simulaattorin pariin. Joo, tää tulee menemään tosi hyvin. Mä oon kaikkein pätevin koko kolmen koplasta rupeamaan lääkäriksi, joten eiköhän aloiteta. Katsotaas kontrit ensin. Hauska tää main menu, kun täällä saa periselle valmiiksi. Okei, elikkä vasemmasta hiiristä tekee tuonno. Oikeasta kääntää kättä, mikä se on? Joo, mä en oo tätä hirveesti pelannut, että mä tämän pari kertaa kokeillu. Yrittänyt tätä eka operaatiota, ei tullut mitään. Mutta yritäis nyt uudestaan, että vähän tiedä, että mitä tässä pitää tehdä, niin. Pitää suorittaa sydämen siirto. Otetaan sitten ensin tää rätti tästä vittuun. No, otan nyt se. Perkele. Mä oon hyvä videopelissä. No niin. Riittääkö? Aha, no sen saa vaan näin. Verinen rätti, hyi. No niin, siinä on hänen kylkiluunsa. Vai mikä toi nyt on? Joten eikään mennä pitämättä puhutta sisään. Otetaan tästä Sirkkelsön. No niin. Ja sitten leikataan. Noin, älä huoli, Pate. Sä saatat tuntea jotain pientä kipua, mutta se ei ole mitään vakavaa. No, aika paljon palasia lähtee, mutta me näyttää olevan ihan kunnossa kuitenkin noin luut. No, pitää varoa, ettei leikata vahingossa mitään sisuskaluja tai muuta, että nopeuttaa tätä veren vuotoa. Ui! Mene nyt sinne. No niin. Älä huoli, minä olen ihan pätevä tohtori. No, miksi se lähe? Mene! Ups! Mä taisin vaikka saa tappaa hänet. Voi ei. No, otetaan tosta vähän elintarvikeväriä. Perkele! Tänne se neula. Minä tarvitsen sitä, minä aion pistellä häntä. Noin sitten. No, sä taisit nyt kuolla, Pate. Olen pahoillani, mutta älä muistele pahalla. Saanko mä otettua tota... Mä sain otettua sitä kiinni. Vittu. No, perkele! Tää kontrollit on jotain, oho, sinne meni kello. Tää kontrollit on jotain niin hirveet, ettei mitään rajaa. Ota nyt se saha. No ei sitten mitään sahaa tarvita. Mä lyön sua sitten vasaralla päähän. Kop kop. Klik klik. Näin soitetaan xylofonia. Klik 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 klik. Kaikki paskaksi. Eiköhän tuosta jää henkin. 2 minuuttia 34 sekuntia. Eiköhän yritä uudelleen. Noin. Rätti taas vaihteeksi helvettiin. On vaikeeta nää kontrollit. Mä en tiedä miten tää olisi tarkoitus, että tätä on suunnilleen kaikki YouTubessa pelannut. Että mä en ihan tiedä, että miten nää olisi tarkoitus näillä kontrolleilla saada mitään aikaiseksi, mutta yritän nyt otetaan uudestaan vasara ja jos koputetaan nämä. No. No helvetti, ei tuossa vasarastakaan ole mitään apua. Kyllä musta tuntuu, että tää sirkkeli on paras. No otan nyt kunnon ote siitä, saatana. Oho, sinne lensi laatikon kansi. No niin. Surur, terve. Edellinen potilas oli Pate, joten sinä olet sitten Erkki. No niin, Erkki. Oletko valmis maailmankulun tohtori Miguelin leikkaukseen? Ensin sirkkelöidään sinulta nämä luut. No emme mitään luita tarvita. Ne kasvaa kyllä takaisin.
leikkasin vahingossa hänen maalaukkua ja nyt hän menettää verta aika nopealla vauhdilla. Peli ei ole vielä menetetty. No niin, otetaan kaikki turhat paskat pois tieltä. Ei näitä mihinkään elämiseen tarvi. Mene nyt helvetin sirkkeli. Ups, näitä menettiin taas liikaa verta. Älä huoli, Erkki. Me pelastamme sinut kyllä. Otetaan tosta. Sainko mä sen? No helvetti, se otti tosta vitun jutusta kiinni. No niin, nyt. Saat tuntea pienen pistoksen. No niin. Nyt se on taas nollassa. Käytin mä hänen morfiinia tai jotain. Joka noin on lähtenyt. Ei ole vielä lähtenyt kylkinut irti. Se on huonompi juttu. Hei, kuilla sitten porakonetta mun se sirkkeli surra tuolla ton rätin alla. Ups. Ups. Siinä on ensimmäinen. Yksi asia, mitä ei halua koskaan kuulla lääkäri sanovan, on ups. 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 Oi ei, kuolee. Morfiini tänne äkkiä. No niin, ja suikataan hän sinua neulalla. Noin. Dodi, nyt on taas nollassa. No neulat on aika tärkeä asia tässä, että ilman niitä tätä on aika mahdoton päästä läpi. Perkimelein kylkiluut. Joka mä saisin tuon toisen keuhkon pois täältä. Häirittämästä. Kädet on aika tahraset. No ei mikään puhtaus ole edes tärkeä asia lääkäröinnissä. Kyllä minä tiedän, minulla on kirurgin paperit. No niin, ensimmäinen keuhko vittuun. Ei näitä mihinkään elämiseen tarvita. Ne voi vaan heittää tuonne lattialle, kyllä joku koira ne sieltä poimii. Ja tule nyt tänne sieltä. Tule, tule! Tule, tule! Ja siinä on joku ihme nahkalaukku. Otetaan sekin pois tämän kertaa. Et sinä tätä tarvi. Tule, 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 tule! Tule! No hitto. Toi yksi kylkiluu on tiellä, se pitää saada pois. Yllänköhän mä nyt... jos mä saan joko sirkkelin tai poran, jompi kumpi. Tuolla on kyllä veret aika vähissä tuolla Erkillä, mutta... Ota! No vittu! Otan nyt sirkkeli senkin pinis. No itto, mä otin vain sen kylkiluun palasen. No nyt se on hyvässä asennossa. Oi, noin, jes, oikein kirurgin työtä. No sitten käännetään varmasti. Noin, hyvä. Morfiini tänne. No helvetti. Kun toi käsi laskee ja nousee niin hitaasti, niin se... perkele. Me mitään saksia tarvita. No ja tuikka minua taas neulalla naamaan. Noin. Sain varmaan terveisiä tuikka tästä aivoihin tommosella morfiinipiikillä. Tuokaa omenan kokoinen diapam. Ja iso kullo morfiinia. Noin. Nyt on päästy keuhkoista eroon. Sitten kaikki muut paskat täältä. Mikäs tää ilmapallon näköinen täällä on? Tää pinkki paskakasa. Tässä kättä noin ja... Eiköhän se repimellä oho sieltä tuli kylkiluun palanen. Bye bye! Ei se tarvitse näin lähteä. Hei sirkkeli! Sirkkeli on paras työkalu. Varovasti. Varovasti. Ups. Varovasti. Ups. Morfiini.
Ei hitto, mä oon jo niin pitkälle, että mä en halua tässä vaiheessa ämitä. Vittu, morfiini. Äkkiä tänne. Tiputin vaikka se saha hänen päälle. Ei! Vitun saha! Ei! Piikki! Kuppi! Ei! Aha, no Erkki, säkin tarvitse olla sitten mennyttä miestä. Anteeksi. Ota tästä lohdutuspalkinnoksi kynä. Minä vaikka jätän sen, talletaan sen tänne sinun mahalaukkuun, niin se ei ainakaan mene hukkaan. Lepää rauhassa. Ja tiedätkö mitä Erkki? Haista paska! Mulla ei mitään mahdollisuuksia päästä, kun mä tiputin sen morfiin tonne. Mä kyllä aika huono tämmönen lääkäri sellaista, kun haa kaikki skalpelit on tällä puolella. Miskään mulla ei ole mitään sairaanhoitajia täällä. Enhän mä itse saa näitä mitenkään. Hei, vanupuikkuja. Ole hyvä, Erkki. Saat pitää ne. Noi saa toimia sun uusina kylkiluina. Oho. No hei, sitten jos ei kelpaa, saatana. Revi sun pään irti, saatanan perkele. Ai, doctor, no. Sain achievementin tosta hyvästä, okei, no. Voi voi. Erkki Park. 7 minuuttia, melkein 8 minuuttia. No, eikö yritä vielä kerran? Mä en kolmas kerta toden sanoa. Se on nähty jo monta kertaa. Nyt mä suunnilleen tiedän, mitä mä teen, että skalpelli on hyvä työkalu. Ja morfiinipiikki on toinen hyvä työkalu. Tästä tosta porakone, tää tuntuu olemaan aika nopee. Näissä kylkiluiden paskomisessa. Varovasti. Mä en tiedä millä noi olisi oikeesti tarkoitus saada, mutta... Varmaan luusaha, mutta se on niin hidasta, ettei semmosia eks. Ei maha laukkua, ei maha laukkua. Oh, no nyt taas 13 per sekunti, se ei ole hyvä lukema ollenkaan. Joten morfiini tänne. Morfiini tänne. No ja tuikkaamme sinua taas naamaan. No, tuikkaa nyt sitä. No niin, hyvä. Eläpä Harri hermostu. Harri Harrington, tärkeä liikemies. Hän ei saa kuolla. Ainakaan vielä. Miten? Fysiikan lait, saatana. Tää 2. No se ei oo niin paha. Kun mä pääsin noista kylkiluista eroon, niin kaikki menis hyvin. Ups. Mä näen sitä mahalaukkoa porraa. Ups, liikaa. Vittu, musta tuntuu, että mä heitin sen poran pois. Sitten jatketaan sirkkelillä. Ota nyt se vitun luusaha pois. Pikki! Hyvä. Tuik. Ah, 3000. Ei paha, ottaen huomioon kaukaisen vuoti tossa kuipiin, niin... Ihan hyvät lukemat sinänsä. Mihinkä poapora on tuolla? Ylläkö mä siihen? Sain! Tok. Toi varmaan tuntuu mukavalta. Laitetaan sen noin päin, katsotaan. Toi yksi luu tossa ei välttämättä niin haittaa. No. Ota nyt se keuhko siitä. Käsi! Tottele minua, käsi! Luunpalaset helvettihin. Revi! Saatiin! Tadaa! Katsos mitä mä löysin! Ole hyvä. Milläköhän noi luun pitäisi irrottaa? Saisi irrotettaa, no. Hänessä ystävä tunnetaan, tulee tänne sirkkeliin. Älä huoli, Harri Harrington. Me
päästämme sinut. Oi, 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 oi. Leikkaa sitä. Oi. Oho. Oi. Apua, apua. Liikaa verta mennä tähän. Se se vitun piikki, ei se on tuolla sahalalla, oho sahalle ens, jonnekin se meni kertaa maailmaa. Tule tänne! Neula, nyt! Kuppi hiittojen. Noni, hyvä. Oi hitto. Ei onnistu. Oi vittu, mä pistin sillä itteeni. Eiköhän resta tarvita. Tää on viimeinen yritys, jos mä en saa tota sydäntä siirrettyä, niin sitten ei voi mitään. Noin peitämme hänen kasvot, niin hän ei pääse todistamaan tätä meidän erittäin ammattimaista operaatiota. Tää se, mitä ei näe, niin sitten ei voi myöskään suuttua. Katso, että poraa vaan luut, että jos poraa tuo mahaa, niin toi verenvuoto nopeutuu. Ui, ui! Niin kuin just noin. Että ei saa porata mahaa eikä sisäelimiä. No, nyt on aika hyvin saatu. Ostettua, ai, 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 ai. Pora saatana! Ei mun käteen jumia, nyt mä taisin heittää se hiitti, joten tää on varmaan hävitty tämä rundi. Op. No niin. Tuikataan sinua. Noin hyvä. Verenvuoto nollissa. Minkä mä sen poran heitin. Nokin siellä ainakin vuotta. Taisin osua valtimoa vahingossa. No sille ei voi mitään. Tässä päin käsi otetaan sirkkeli taas. Ota nyt se. Helvetin perse. No niin. No niin. Ismo. Älä huoli, me pelastamme sinut. Leikkaamme sinulta kylkiluut, niin sitten voimme leikata sinulta syövän. Vai mikä operaatio tässä nyt oli? Ups. No, ei paha. Vai kaksi. Nyt tää viimeinen luu. Viimeinen luu. Oh. Ah, noin hyvä. Noin missä on morfiini. Onko se tossa? Yes. No niin, tuikataan sua naamaan. Ja toisen kerran noin, hyvä. Varovasti. Hyvä. Sitten vaan revitään. No se lähti hyvin. No sinne ensimmäinen keuhko. Toivottavasti mä nyt saan ton tosta. Tossa on yksi luu vissiin vielä paikoillaan. Noin. Kauhean törkynen tää sun mahasi, Ismo. Saisit siivota tällä. Sitten otetaan skalpelli. Ei vasaraa, vaan skalpelli. Oho, varovasti sirkkeli. Sitten leikataan. Oho, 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 oho. Sun vahingossa varmaan valtimoon. No, joka me saadaan toi pinkki jutska tuolta. Oho, kovin hän nyt vuottaa siinä. Aina painoin sormella verenvuodon tukoksiin. Olen Jeesus. No, otan nyt se ihme mulo sitten. Menkääs nyt leikopalaset sieltä mahalaukusta muualle. Tosta pitää vielä leikata. Okei. Tuossa näkyy himmeinen tommoset viivat, mistä mä oletan, että ne pitää leikata. No, otan nyt. Sitten skalpelli. Tää on niin tarkkaa työtä. Noin, nyt mulla on skalpelli. Saanko mä käännettyä kättä niin, että mä pystyn leikkaan ton? En varmaankaan. Otin sen niin huonosti. Älä sitä mahalaukkoa leikkaa nyt, saatanan tohtori Nefarius. Hyvä, se on leikattu.
pääsinköhän mä jo sydämen kimppuun. Ei saata olla mikään paras idea, mutta nyt me saadaan tää ihme... No! Käsi! Apua! Ismo yrittää vankita meidät ruumiinsa sisään. Noin, maksa heiteen. Ei semmosia tarvita. Ja sitten tämä pinkin näköinen, onko tää nyt, mikä tää on? Mä en edes tiedä, mikä vittu tää on, että onko tää mahalaukku vai haima vai peräsuoli vai... Mene sinne, perkele! No niin, hei vesi-ilmapallo! No niin, joko me päästään sydämen kimppuun. Tuinko taas häntä vaihteeksi neulalla? Hänellä Ismolla on kyllä vain 4 milliä per sekunti. Noin, pudotetaan skalpeli tohon. Noin, tuikkaamme häntä ohimoon. Noin, ja morfiini sinne. Tuo skalpeli väärinpäin. Mitään. Semmosesta tarvii huolehtia. Tiukka oten, niin kaikki pysyy kyllä. Oho, kato, se onkin jo irti. Dodi! No ei siinä sitten mitään. Otamme tästä. Kalimaa! Kalimaa! No! No, ota se! Kalimaa! Jos kukaan on Indiana Jones tuomion temppeliä katsonut, niin ymmärtää tuo viittauksen. No niin, ja siinä on uusi sydän. Kauan et ole enää Heartless. Vai Nobody, kun ne, jolla oli sydän. Se aina mua ihmetytti Kingdom Heartsissa, että Nobodylla on ruumis, mutta ei sydäntä, ja Heartlessilla on sydän, mutta ei ruumista. No, miksi se ota sitä? Ota nyt sitten uusi sydän itsellesi. No niin, yes! Surgery complete. Hyvältä näyttää, eikä hän elä. It's a life gym, but not as we know it. No niin, D-taso. Siinä meni 6 minuuttia ja 33 sekuntia. No niin, ei paha, että 4. kerta toden sanoi. Mutta... Joo, eli se oli Surgeon Simulator. Saa nähdä, että pelanko mä tätä joskus toista ja kokeilen tota munuaissiirtoa, mutta... Mutta tällä välin mä olen Miguel ja tämä huone menee nyt paskaksi. Tai sitten ei. Mitä vittua, Team Fortress 2.